Aleksi Mäkelä, mikä fiilis jäi pelistä? No siis lähtökohtaisesti ihan hyvä fiilis. Että kyllä mulla niinku, sillä on hyvä tunne pelistä. Että vaikka nyt ei pisteitä tullut, niin meiltä kuitenkin niinku positiivinen esitys viime pelin konttauksen jälkeen. Että kyllä tässä oli paljon hyvää tänään. No miten te jatkatte sitten tästä eteenpäin? Toivottavasti sillä että saadaan pisteitä. Mutta siis keskiviikkona jatketaan Kirittäriä vastaan, että kovia vastuksia. Ja kotona niin yritetään siitä haastaa sitten kovasti. Mitä otetaan tästä pelistä mukaan niin, että Kirittärät kaatuu sitten seuraavassa pelissä? No kyllä mun mielestä niin kuin sekä sisä- että ulkopelissä oli paljon hyvää tänään. Että toki ulkopelissä niin kuin tämän tasoiselle joukkoille, kun annettiin vähän tilanteita helposti, niin sitten kotiuttivat kyllä sen jälkeen niin kuin aika tylysti, että juoksut tuli sitten tosi hienoilla lyönneillä. Että pientä tarkkuutta siihen, mutta paljon on kyllä niin kuin sekä sisä- että ulkopelissä hyvää. Että tänään saatiin tilannetta rakennettua, kotiutuksia saatiin onnistua, niin kyllä siinä on niin kuin paljon hyviä aihioita. Selvä, kiitoksia. Kiitos. Siirrytään sitten kotijoukkueen Jari Kavernelikseen. Mikä fiilis sulla jäi? 3 pistettä lähtee Tampereelle. No vähän semmoinen niin kuin ihan semmoinen laimea fiilis tietyllä tavalla omasta pelistä ehkä, että ei oikein päästy niin kuin silleen kuiskaan sitä ihan omaa peliä pelaamaan täysin, mutta että ihan vastustellaan täytyy antaa täys tunnustus, eli pelasivat hyvin ja tuntuu oudolta, että heillä on 1 piste tällä hetkellä, koska kuiskin niin kuin aineksi olisi varmasti paljon parempaa, eli mun mielestä se kuiskin, että tämä peli oli hyvä ja meille on tärkeää se niin, että me opitaan voittamaan ja sitten tiukassa tilanteessa, kun pitää tehdä juoksut, niin me tehdään ne aina ne juoksut, niin se on tietysti hyvä asia. Ja siitä on tosi iloinen. No mitä sanot, meidän kotiuttajat on ihan hyvässä vireessä ollut näin alkukaudesta, mitä sanot heistä? No joo, kyllä, että hyvillä lyönneillä saatiin niitä juoksuja, eli ovat kyllä Sirja, Kala ja Elli muun muassa, niin erittäin hyvä kotiutusarsenaali meillä, niin siihen on hyvä rakentaa. No nyt oli ensimmäinen kotipeli lainausmerkeissä Manse-paidassa. Mikä fiilis siitä jäi? Nyt oli jopa Manse-kannattajia paljon yleisössä. No kyllä se vähän ehkä tuntui siltä niin, että olisi ollut vähän niin kuin kotipeli. Mutta kyllä me totta kai odotetaan sitä, että me päästään sinne kauppiin, mutta tästä on musta hyvä jatkaa näitä kotipelejä seuraavaksi ikallisiin. Selvä, kiitoksia ja tsemppiä molemmille eteenpäin. Kiitoksia.